Jännä, että sanoit noin, koska juuri noin Darjakin sanoisi, jos Darja olisi täällä. Paitsi, että Darja ei sanoisi niin, koska... No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuden videon pari. Tuohon on tippunut hammastahana, voi voi. Täytyy varma mennä tänä pesuna heille noi paikat pesuun. Juu. Don't worry.